en voi muuta kuin kiittää koronaa, että näin alusta asti erinomainen palvelu. Yritys on Selkos Oy Finland ja meillä on tuotemerkkinä tuo Pohjola-hallit ja tällä hetkellä ollaan Ylä-Karjalassa Nurmeksessa. Meillä on pääpaino noissa lämpöisissä halleissa, eli tehdään urheiluhalleja, tuotantotiloja. Hallien minimikoot on tuosta sanotaan, että 120 neliöstä lähdetään ylöspäin ja ylärajaa ei ole. Suomessa se on koko ajan kasvava markkina, että täytyy olla tyytyväinen, että kysyntä on todella kova tällä hetkellä. Me ollaan myös laajentumassa tänä vuonna tuonne useampaan eri maahan. Ihan Espanjaa myöten lähdetään tekemään näitä halleja. Koronakapitaalin kanssa tehdään yhteistyötä ja joitain asiakkaita, missä on sanotaan hyvin pitkä maksuaika, niin ollaan sitten se raha realisoitu heti yrityksen käyttöön, kun me maksetaan kuitenkin töitä ja tarvikkeita aina etukäteen, niin saadaan firman kanssa aina pysymään hyvässä kunnossa. Ensin olin hiukan epäilevä, että toimiiko tämä homma, kun en ollut koskaan aikaisemmin kuullut koronasta, mutta ihan alusta asti sanotaan, että korona on ylittänyt kaikki odotukset. Että palvelu on todella nopeata, joustavaa ja jos on jotain asioita, mitä en ole ymmärtänyt, niin sieltä on sitten vaikka väännetty rautalangasta se asia. Jos vedetään tavalliseen pankkiin, niin säästytään paperisodalta. Yksi sähköposti tai puhelinsoitto, niin asia hoituu sillä.